Hyvä. Mutta tänään puhutaan teemasta yhteiskunta ja me kokeillaan nyt vähän erilaisia tehtävätyyppejä. Eli onko kaikille selvä, mitä tarkoittaa yhteiskunta? Otetaan täältä ensimmäiseksi kertominen. YKI-testissä myös ensimmäinen tehtävä on kertominen puhumisen testissä. Ja siellä se kertominen, sä saat ensin valmistautua ja sitten sä puhut 1,5 minuuttia. Ja nyt sä saat valita tänään, kummasta sä kerrot. Mä annan teille kaikille nyt vähän aikaa. Voit katsoa tästä, kerro A, onko sulle tärkeää, mistä sä oot, eli onko se sun vanha kotimaa sulle tärkeä? Mitä se merkitsee, mistä sä olet kotoisin? Ja sitten nyt kun sä asut Suomessa, niin tuntuuko susta jo siltä, että sä olet suomalainen myös? Joku pieni kommentti siinä, että onko sulle tärkeää se, että mistä sä olet kotoisin? Ja sitten toinen kertomistehtävä on suomalaiset ystävät. Eli onko sulla suomalaisia ystäviä ja millaisia he ovat ja miten sä tutustuit heihin ja mitä sä ajattelet ja sitten miten sun mielestä, mitä, jos sun pitäisi neuvoa jollekin toiselle ihmiselle, niin miten sä neuvoisit, niin pieni 1 minuutti, 1,5 minuuttia puheenvuoro tästä. Kuka aloittaa? Mä voin aloittaa, jos se mahdollista. Mä voin kokeilla mun tuuri. Ja mä sanon sulle, milloin sä saat aloittaa puhumisen. Mä laitan kellon päälle ja sä puhut 1,5 minuuttia tästä aiheesta. Mä en puhu mitään. Eli mä en kysy sulta mitään. Eli kerrot sun suomalaisista ystävistä ja nää. Kysymykset on sellaisia, sun ei ole pakko vastata näihin kaikkiin, vaan okay. Nämä auttaa sua vaan. Suomalaisia ystäviä. Kyllä mulla on. Ootko valmis? Mä laitan kellon. Joo, eli nyt lähtee kello käyntiin. Aloita puhuminen, nyt ole hyvä. Onko sellaisia suomalaisia ystäviä? Joo, mulla on. Se on hyvä ja sosiaalinen ystäviä. Miten tutun? Mä tutun sen, tai mut tutun heivät salilla, onko se oli salilla? Mm-hmm. Että suomalaisen voi olla. Joo, se on vähän joskus, jos sä haluat joku tehdä uusi ystäviä, se on vähän vaikea, koska suomalaiset on hiljaisia ja sun pitää olla sosiaalinen. Sitten se on ehkä mennä kaikki helpompaa tapaa uusi ihmisiä. Koska mä vastaan se kaikin, koska mikä on hyvä tapa tutustua uusiin ihmisiin. Sulla on vielä paljon aikaa. Mitä mun pitää vastata vielä? Mikä on hyvä tapa tutustua uusiin? Älä katso liian paljon noita kysymyksiä, vaan ihan kerro vapaasti, mitä sulle tulee mieleen. Ehkä sä voit kertoa lisää, millaisia. Joo, se on vähän vaikea tähän uusia ystäviä, mutta jos sä haluat joku saa positiivia asiat, koska sä asut Suomessa, sitten sä voit kokeilla ja aina olla ojo ihminen ja kokeilla pas, kun sä voit saa joku positiivia asiat. Esimerkiksi sä harjoittelet teidän kanssa suomen kielen, tai sä voit. Kiitos. Nyt loppuaika. Eli se on sen takia tätä tekniikkaa on ihan hyvä, koska tämä on vähän erilainen tehtävä, kun niin, sä et puhu niin kuin. Joo. Eli katsotaas vielä, että sä haluat saada positiivisia asioita, sä voit kokeilla tutustua ja olla itse positiivinen. Ja sitten mitä sä sanoit vielä? Sitten on helpompi tutustua. Joo. Taisit sanoa, että harjoitella yhdessä. Harjoitella yhdessä, joo. Jos haluat tutustua uusiin ihmisiin ja sitten olla sosiaalinen.
koska joo. Suomalaiset on vähän hiljaisia. Niin, olla itse aktiivinen, että niin. sitten tutustuu, koska suomalaiset ei ehkä ota kontaktia. Niin. Joo, hyvä. Kiitos. Mutta mä en ymmärrä, mikä se oli. Mikä on hyvä tapa tutustua uuseen ihmiseen? Mikä se tarkoittaa? Mitä tämä kysymys on? Sä itse asiassa vastasit tähän, eli sä esimerkiksi harjoittelet yhdessä salilla tai missä sä tutustuit, tai sitten jos sä tapaat hiljaisia suomalaisia, niin sitten jos sä itse olet positiivinen ja otat kontaktia, niin sä vastasit ihan hyvin tuohon kysymykseen. Haluatko Ruth olla seuraava? Okei. Okay. Joo. Mistä? Mm-hmm. Okei. Okay. Joo. Ja onko teillä muuten Ruth ensi viikolla, niin onko teillä myös puhumisen testi? Joo, meillä on puhumisen testi. No niin, sitten sä saat hyvän harjoituksen tässä. On. Okei. Okay. No niin. Aloitetaan. Eli aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Minulla on suomalaisia ystäviä, koska mieheni on suomalainen. Ja kun mä muutin Suomeen, mieheni ystävä tulee mun ystäviä. Ja minusta suomalaiset ovat ujoja ja hiljaisia, mutta mukavia ja ystävällisiä ja auttavallisia. Ja on hyvä, jos haluan, jos tapaa tutustua uusiin ihmisiin, voi olla, että aloittaa uusi harrastus, eikä uimista tai metsäkävelyllä tai leikkipaikka lapset kanssa. Siellä voi tutustua uusiin ihmisiin nopeasti. Joo. Vielä on paljon. 30 sekuntia vielä aika. Suomalaisia ihmisiä, ne ovat hiljaisia, mutta jos olen ystävällinen ja aloita puhun heidän kanssa ja sitten pikkuhiljaa ne ovat että se just, että nyt mä voi puhua sun kanssani. Joo, ehkä aluksi on outoa, koska ne eivät tunne hyvin, mutta pikkuhiljaa sitten ne ovat niin mukavia ja ystävällisiä. Kiitos. Pikkuhiljaa heistä tulee mukavia ja ystävällisiä. Mä kirjoitan tämän ensin, niin mä sanon sitten jotakin. Noin. Ystävällisiä vielä. Näin. Joo, eli kun mä muutin Suomeen, niin sun miehen ystävistä tuli myös sun ystäviä. Eli sä sait tavallaan paketissa vähän enemmän ihmisiä. Ja he ovat ystävällisiä ja auttavaisia. Ja sun mielestä on hyvä tapa tutustua ihmisiin. Kun aloittaa. Joo. Harrastus. Okei, voi olla näinkin, kun aloittaa uuden harrastuksen tai mä laitan tuohon, niin ei tarvitse muuttaa niin paljon. Ja esimerkiksi uiminen tai pyytää kävelylle naapuria. Ja toi on varmasti totta, että jos sulla on pieniä lapsia, niin sitten leikkipaikalle meneminen on sellainen. Joo. Ja sulla oli vähän sama resepti kuin Osamalla, että kun olet itse... Kun sanottiin, että mulla on paljon aikaa ja sitten oli vähän pelottava aika. Joo, mutta ihan hyvin. Ja tämä on juuri sellainen, että se 1,5 minuuttia tuntuu joskus tosi tosi pitkältä ajalta. Mutta sitten kun vähän harjoittelee sitä ja voi ihan kotonakin harjoitella sillä tavalla, niin... Se onnistuu hetken päästä ihan hienosti. Hyvin selvisit. Kiitoksia. Entäs Tope, haluatko kokeilla
puhua 1,5 minuuttia tästä aiheesta tai sitten toisesta? Tämä on vaikea mulle. Haluatko puhua, ei tarvitse ehkä puhua 1,5 minuuttia, vaan jos sä puhut vähän sun ystävistä. Okei. No niin, sun ei tarvitse katsoa kysymyksiä, vaan voit ihan yleisesti puhua. Joo, mulla myös on suomalaisia kavereita, mutta se vain esimerkiksi kisalla mä pilaamme frisbeegolfia, se myös on se hauskaa suomalaisia kavereita, mutta se vain ei puhu paljon. Nyt taas Topen ääni katosi, että siellä varmaan on nyt vähän hidas internet Topella. Mä kirjoitan tähän. Me ei kuulla sua, mutta katsotaan, jos Tope saa taas hetken päästä äänet takaisin. Gwendoline, haluatko sä kokeilla tätä tehtävää? Joo, mä voin kokeilla. Okei, joo. Otatko A:n vai B:n? Mä voin ottaa, anteeksi. Mä voin ottaa A. Joo, okei. Eli sulle tulee A ja mä laitan tuohon merkin, niin laitan vielä sulle ton kellon. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Okei, minulla mun kotoisin on ihan tärkeä minulle, koska se merkitsee paljon. Ja siellä on mun perhe ja sisaraus ja mun kaikkia lapsuuden. Se tuoda minulle lapsuuden muisto. Ja siis ja myöskin siellä kulttuuria on ihan hyvä minulle ja on helppo. Se on helppo siellä tavata ystäviä ja uusi ihmisiä. Mun kotimaassa olen Nigeriasta ja sieltä meillä on erilainen kulttuuri kuin Suomea. Ja Suomessa mä ajattelen, että kieli estää paljon. Kielen takia se on vaikea tavata uusi ihmisiä ja ymmärtää se systeemi ja se prosessi ja mitä on kaikki, mikä se Suomessa tapahtumat. Ja siellä on niin kuin vähän vaikea tiedä, mikä on tapamassa Suomessa. Ja se on aina oma itse ja se on aina niin kuin vaikea integroitin. Onko se sana? On vaikea integroitua. Ja minusta mun kotimaassa on tutumpi minulle, kun siellä on mun kaikki lapsuuden ja siellä on mun ystäviä. Mutta Suomessa se merkitsee iso minulle myöskin. Mä voin sanoa, että mulla on kaksi maa. Mulla on kaksi kansalaisuus. Suomessa on mun mies ja mun lapset. Ja se merkitsee koko maailma minulle. Ja nyt kun mä asun Suomessa, voin sanoa, että joo, olen täällä nyt. Ja pitää integroita ja pitää ymmärrätä. Ja pitää yritän niin kun tehdä jotain, mitä mä voin tykkää. Ja siis se helpottaa elämä Suomessa. Mutta kyllä mun kotimaassa on tärkeä ja myöskin Suomea on tärkeä minulle. He
merkitsevät hyvää ja iso minulle. Joo, ne merkitsevät tosi paljon minulle. Joo, hieno kommentti. Ja kiitos paljon, Gwendoline. Ja mä en ehtinyt tähän kirjoittaa hyvää lausetta, mutta mä aloittaisin tän niin, että se, mistä mä olen kotoisin, se, mistä mä olen kotoisin, on tärkeää minulle, niin sitten se lause on hyvä. Ja sitten, koska siellä on perhe ja lapsuus, kaverit, lapsuuden muistot ja totta kai oma kulttuuri on tärkeä ja se on hyvä. Siellä on helppo kontaktoitua ja tavata uusia ihmisiä ja siellä on hyvin, Nigeriassa on hyvin erilainen kulttuuri kuin Suomessa. Suomessa on tosi vaikeaa tavata ihmisiä ja kontaktoitua. Se on aika monet tutkimuksetkin sen jo kertoo, että se ei ole ollenkaan helppoa. Suomen tapahtumia on vaikea ymmärtää, jos ei ole sellaista henkilöä, joka omalla äidinkielellä osaisi. Mikä, Gwendoline, mikä sun äidinkieli on? Se on Ibu. Aha, joo. Nigeriassa on tosi monta kieltä, eikö ookin? Joo, meillä on monta kieltä, mutta joo. Meillä on yleensä kieli on englanti. Joo, että melkein kaikki puhuu englantia. Kyllä. Joo, okei. Joo, ja sitten siellä oli mun kaikki lapsuus, tai ehkä voisi olla mun koko lapsuusaika. Koko lapsuusaika mä vietin kotimaassa, siksi se on totta kai tutumpi. Olen kahden maan kansalainen. Mulla on kaksi kotimaata, ja sitten molemmat on tärkeitä. Hienoa, hyvä. Ja tosi hyvä, että me saatiin myös kaksi erilaista, eli tässä on A- ja B-variantti. Ykitestissä voi olla vain yksi. Eli sit sun täytyy vaan fokus siihen yhteen ja kerrot siitä yhdestä. Tämä on ensimmäinen tehtävätyyppi, storytelling, kertominen. Anteeksi. Joo. Montako samaa tehtäviä tuolla ylkitesti? Vain yksi tällainen. Okay. Ja sitten seuraava tehtävätyyppi olisi dialogi, mutta nyt tänään mä luulen, että meillä ei ole aikaa tehdä kaikkia tehtävätyyppejä. Mutta ehkä jos meillä jää aikaa, niin me voidaan katsoa dialogi. Dialogeja tulee kaksi. Eli ihan ensin on kertominen. Ja niitä on yksi kappale, se on 1,5 minuuttia. Sitten on dialogi ja niitä tulee normaalisti kaksi ja vähän saman pituinen kuin tämä. Harjoitellaan ehkä myöhemmin sitä. Ja sitten tulee tämä tilannetehtävä. Ja niitä tulee normaalisti ehkä voi olla 7 tai 8, ja ne tulee sellainen sarja. Ja mä ajattelen, että me voidaan nyt tätä reagointia, tilannetehtäviä harjoitella seuraavaksi. Sitten on vielä yksi tehtävätyyppi. Niin aloitetaan tästä, ja nyt Osama, sä saat aloittaa, ja sulla on nyt noin 10 sekuntia aikaa katsoa tätä tilannetta numero 1. Eli tutustu tilanteeseen 1. Ja sit hetken päästä mä annan sulle puheenvuoron. Ootapas. Joo, kato rauhassa. Ruth voi katsoa jo numero 2 ja Gwendoline voi katsoa jo numero 3. Ne tulee sitten teille. Mutta näkyykö toi, Osama, näkyykö tämä tarpeeksi hyvin? Olisiko lupaa kansalla? Yes. Joo. Joo. Sulla on joku oma idea, eli keksi itse mikä ongelma sulla on ja
mä voin olla nyt sitten Migrissä, Migrin henkilö, sä soitat mulle ja kuin puhuisit Migrin virkailijalle. Ja sä saat nyt, Osama, sä saat 25 sekuntia aikaa puhua. Ootko valmis? Heti mä pitää sanoa, mikä ongelma mulla on. Joo, sä ajattelet, että sä soitat mulle puhelimella ja sit sä kerrot, että sun täytyy vähän niin kuin kuvitella, että sä soitat Migriin. Joo, mä voin sanoa täältä, että Migrissä, Maria Ahola. Moro. Samalla batao tässä. Mulla on ongelma mun oloskoluvan kanssa, että mun nimeen ei ole sama. Mun nimi on Osama Albatawi, mutta se tuli oloskoluvan Osame Albatawi. Ja mä sain... ei muuta. Sano vaan vielä. Ja mä sain opiskelijapaikka, ja se pitää olla... Joo. Mitä sä halusit sanoa? Mä sain opiskelupaikan. Aikaa. Ja mun pitää kautta mun oloskoulun vaan, että todistaa mun nimen oikein. Joo. Ja mun pitäisi todistaa, että mun nimi on oikein. Joo, sä kerroit paljon enemmän, mutta mä en ehtinyt. Sä puhut niin sujuvasti, niin mä en ehdi kirjoittaa kaikkea, mutta se ei haittaa mitään. Tää oli hyvä. Eli mulla on ongelma oleskeluluvan kanssa ja mun nimi on väärin. Mä sain opiskelupaikan ja nyt mun pitäisi todistaa, että mun nimi on oikein. Eli se on aika nopea toi 25 sekuntia ja tässä tehtävätyypissä on tärkeää, että sä aika nopeasti menet siihen itse asiaan. Mutta jos mä puhun niin sujuva, onko se ok? Onko tää... On, se on ok. Joo. Kaikki ok. Ja ei haittaa, jos sit vielä tulee se, niin kun, jos siellä tentaattori alkaa puhua, koska se on CD-levyllä tai MP3:lta tulee se, se on niin kuin robotti, joka puhuu. Sen ei haittaa, jos sä puhut vähän liikaa. Ainut on se, että yritä kuulla, mitä hän sanoo, koska hän antaa siellä ohjeita. Joo. Joo, tosi hyvä, kiitos. No, Ruth, sä olet saanut YKI-testin tulokset ja nyt sä haluat hakea kansalaisuutta, mutta sä haluat kysyä Migristä jotakin. Sama juttu, sä soitat Migriin. Onko ok? Mä mietin vielä. Joo. Mä mietin vielä, mitä mä voin sanoa. Joo. Fokusua, että neuvoa, miten... Se voi olla, mutta ootko valmis, jos mä laitan kellon sulle? Ei vielä voi. No? Ei vielä. Joku toinen voi aloittaa sitten. No katsotaan, onko Vendaline, ootko sä, voisitko valmis puhumaan tästä numero 3? Joo, mä voin puhua. Joo, okei. Okay, eli... Onko tehtävä selvä? Sä olet tosi kauan odottanut passia ja taas mä olen Migrissä. Okei, aloita puhuminen. Nyt ole hyvä. Moi, mä olen Kvindalin. Mun henkilö on henkilötunnus on 0000000. Joo. Joo. Mulla on kysymys. Mä oon tehnyt se kansalaisuus, sen pääsi hakemus noin 6 kuukautta sitten, mutta ei ole vielä saanut sitä. Haluan kysyä, miksi se kestää noin kauan ja onko mitä ongelma tai tarviko lisäliteitä tai jotain, koska mulla mä haluaisin matkustaa ensi viikolla. Mm-hmm. Joo, kiitos. Se oli, Gwendaline, hyvä, mutta se oli tosi pitkä, eli vähän lyhyempi riittää. Eli onko joku ongelma, mitä sä sanot, ongelma siellä? Ja
mä tarvin sen heti, koska mä haluan matkustaa. Ja siellä oli myös paljon enemmän, mutta mä en myös taas ehtinyt kirjoittaa kaikkia. Eli tuolla muuten Osamalla oli myös hyvä tässä, että moro Osama tässä. Sä sanoit, sulla oli ihan oikea ja hyvä fraasi siinä. Eli se on hyvä ja samoin myöskin Gwendoline, sulla oli olen Gwendoline, mun henkilötunnus on tämä. Ja mulla on kysymys, mä olen lähettänyt kansalaisuushakemuksen vaikka nyt 16 kuukautta sitten, onko siellä joku ongelma. Tässä ehkä voisi olla toi pois, mulla on kysymys, koska voi olla, että sä et ehdi kertoa kaikkea, mitä sä sanot, eli mene vähän nopeammin siihen itse asiaan, että jos sulla on vain 25 sekuntia aikaa puhua, niin joskus kannattaa puhua heti se tärkeä asia siellä ja sitten mennä myöhemmin detaljeihin. Mut hyvä, kiitos. Ruth, ootko valmis? Niin. No nyt. Joo. Okei, hyvä. Okei. Aloita, ole hyvä. Hei, Ruth tässä. Haluaisin hakea kansalaisuutta, mutta minun oleskelulupa on voimassa ensi viikolla asti. Ja voisitko neuvoa, miten minä voi tehdä ennen hakea kansalaisuutta? Kiitos avusta. Mm. Joo, ja se tuossa meni nyt jo 25 sekuntia, että se oli aika sopivan pituinen. Voisitko neuvoa, mitä mä voin tai miten mä voin hakea kansalaisuutta? Mä voin. Ja. Oliko tässä kaikki? Oliko sulla joku vielä? Ei. Joo, okei. Mutta se oli tosi hyvä niin kun ajoitus. Aika oli tämän pituinen. Tämä repliikki normaalisti tilannetehtävässä on aika sopiva. Eli tässä tehtävätyypissä ei tarvi puhua paljon, vain se nopea reaktio siihen. Ja vähän sama juttu näissä dialogeissa myös. Eli siellä on aina aika limitti, eli siellä on aina ehkä 10 sekuntia, 15 sekuntia aikaa. Sun pitää vaan, se testaa sitä, miten nopeasti sä reagoit ja ymmärrätkö sä, mitä toinen puhuja siellä sanoo. Tässä tilannetehtävässä ei ole oikeastaan, normaalisti tämä on aika mukava tehtävätyyppi, jos vaan ymmärrät, että mitä tässä tehtävässä täytyy sanoa, mikä se situaatio on siinä, ja sitten sä reagoit siihen. Tuleeko tästä joku kysymys? Oliko ok tilannetehtävä? Eli tosiaan nyt kun teitä on 3 tässä harjoittelemassa, mutta sitten jos joskus harjoittelet vain sinä yksin, niin sitten sä voit tehdä sen koko sarjan yksin. Eli tutustu tilanteeseen, puhu. Se menee nopeasti eteenpäin. Onko ok? Mennäänkö eteenpäin? Joo. Joo, mennään eteenpäin. No niin. Tämä on viimeinen tehtävä. Nyt en tiedä, onko Ruutin kielitestissä kurssilla samantyyppinen testi kuin YKI-testissä, mutta aika usein. Jos on moduulikurssi, niin siellä on vähän samantyyppiset. Tässä on viimeinen tehtävä, mielipide. Ja nyt kun, jos sä puhut mielipiteen tai jos sä kirjoitat mielipiteen, niin se on tosi hyvä, että sulla on siellä jotakin sellaisia mielipidefraaseja. Eli
mä oon samaa mieltä tai sitten mä olen eri mieltä mun mielestäni. Mä vastustan, mä tykkään siitä, että jotakin tällaisia, että sulla on se oma mielipide tulee siinä tehtävässä. Tänään meillä on 4 varianttia, tai itse asiassa, no joo, me voidaan käyttää näitä kaikkia 4. A. Suomi ei ole tasa-arvoinen maa. Oletko sä samaa mieltä vai eri mieltä? Miten Suomen tasa-arvo tai epätasa-arvo näkyy? Ketkä Suomessa on tasa-arvoisia? Missä asioissa Suomi ei ole tasa-arvoinen, jos ei ole? Ja saat vapaasti olla samaa mieltä tai eri mieltä. Tärkeää on vaan, että sä kerrot sen sun oman mielipiteen. Tuossa B-tehtävässä nykyään ihmiset ei välitä toisista. Että jos he näkee, että kadulla makaa joku ihminen, niin eivät mene auttamaan. Tai jos tiedät, että ystävällä on surua tai huolia tai menee huonosti, niin onko niin, että toiset ihmiset eivät välitä siitä niin paljon kuin ehkä aikaisemmin tai menneessä ajassa, historiassa. Se, Suomessa on liian vähän poliitikkoja, maahanmuuttajia. Eli onko kaikki poliitikot vain suomalaisia vai näkyykö siellä jo vähän sitä, että erilaisia ihmisiä eri kulttuureista, eri maista. Ja jos siellä on maahanmuuttajataustaisia poliitikkoja, niin mitä asioita he voisivat erityisesti niin kuin viedä eteenpäin, auttaa? Ja miksi olisi hyvä, että siellä politiikassa olisi myös kansainvälisiä ihmisiä? Ja oletko samaa mieltä, oletko eri mieltä? Ja sitten tämä D on normaalisti kaikkien suosikki. Monet osaavat ja monella on mielipide siitä, onko verot liian korkeat Suomessa vai onko verotus matala. Mitä sä ajattelet? Mikä on sun mielipide Suomen verotuksesta ja millainen Suomen verotus on, kun sä vertaat sitä sun kotimaahan esimerkiksi? Valitse A, B, C tai D. Ja kun olet valmis, niin sano mulle. Mä otan aikaa. Saat puhua 2 minuuttia. Kenen vuoro on? Ootko valmis jo? Minä. Voi olla sun vuoro, jos haluat. Voi olla, miksei. Joo. Mutta mä voin puhua faktaa, kun se on ok, jos mä puhun faktaa ensimmäinen, että Suomi ei ole tasa-arvoinen maa. Sä voit sanoa. Hei, Osama, sulle mun piti sanoa tuossa, kun oli se kertomisen tehtävä, niin älä lue näitä ääneen siinä, kun sä puhut, vaan kerro vain se sun oma, koska näistä sä et saa pisteitä. Joo. Mutta se kaikki, mitä sä niin kuin itse kerrot, niin siksi sulla menee vaan aikaa siihen, että sä luet ne ja se ei anna sulle apua siinä puhumisen tehtävässä, niin sä voit vain katsoa ja sitten niin kuin kerrot. Niin, vastaat siihen, mutta ei kannata käyttää arvokasta aikaa siihen, että lukee niitä silloin, kun puhuu. Joo, mutta tässä tosiaan, jos haluatte, niin voitte vähän ehkä kirjoittaa, suunnitella, mitä haluatte puhua. Ja sitten kun joku teistä on valmis, niin mä laitan. Mä oon valmis. Okei, no niin, sitten. Ja otatko sä D:n? No, ensimmäinen mä voin ottaa Suomi, koska tämä on tosi tärkeä aihe mulle. Tämä aikana tulee. Okei, no niin, se on hyvä. Okei, eli
Jos olet valmis, niin aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Mä oon saman mieltä, että Suomi ei ole tasa-arvoinen, koska mä asun melkein joku 8 vuotta, ja kun mä tulin Suomeen, se oli tosi vaikea saada oikean luvan, ja pitää odottaa joku 2 vuotta. Sen jälkeen voi saada oikean luvan, mutta nyt nykyisin on eri tilanne, koska kun ukrainalaisia tulee Suomeen, heti kaikki saa oikean luvan, ja voi päästä toihin ilman, ei tarvitse kuin odottaa 2 vuotta ja sitten saa oikean luvan. Niin takia tuntuu mulle, että Suomi ei ole tasa-arvoinen maa. Hyvä. Sä saat vielä jatkaa. Sulla on vielä 1 minuutti ja 10 sekuntia aikaa. Eli jatka. Onko pitää jatkaa puhua, koska uskon, mä sanoin, okei. Kyllä. Ja niin takia tuntui mulle noit, että Suomi ei tehnyt noin reilua asiat, että kaikki ulkomaalaiset voi saa sama asiat ja sama arvoinen asiat, ei tarvitse kuin verrata, joku, mikä se on, verrata ihmisiä, joku, koska meillä on kaikki on paha tilanne tai joku sata tilanne, niin takia kaikki tulee Suomeen yrittäessä joku turvallinen paikka. Mutta toivottavasti kaikki voi olla parempi tulevaisuuden. Vieläkin sulla on 25 sekuntia aikaa. Mä en osaa sanoa mitään enemmän kuin noin. Joo, ootan. Meillä kaikilla, mä stoppaan ton kellon, niin ei välitetä siitä nyt, niin meillä kaikilla on paha tilanne tai voi olla vaikka sota, ja kaikki muutkin yrittävät, sanotko vielä uudestaan? Yrittävät saada joku turvapaikka. Joo, yrittävät saada turvapaikan, koska todella monessa maassa on kriisi samaan aikaan. Että, niin. Että ja sanotaan mulla, että tämä ei ole reilua, koska mä hävisin melkein 2 vuotta ilman työpaikan. Mä yritän saada työpaikat ja kaikki sanomalla, yritän saada oikein luvan. Ja kun mä soitan Migrille, Migrille sanoo, et voi saa se vielä, et voi saa. Ja mä hukkasin 2 vuotta tämä elämä. Niin takia mulla tuntuu, että Suomessa ei ole tasa-arvoinen maa. Kyllä. Tämä asia ja tuo asia. Mutta joku eri asiat, joo, se on tasa-arvoinen. Toivottavasti tulevaisuudessa myös Suomessa voitaisiin hoitaa, vaikka mä kirjoitan tähän nyt vaikka niin maahanmuuttoprosessit. Joo, se on tosi paljon. Jos mä haluan puhua migraatiot, mä tarvitsen kuin 3 tuntia. Joo. Ja tämä on se, mitä mä luulen, että sun täytyy nyt harjoitella jonkun verran. Koska sulla on tosi paljon sanavarastoa ja sulla on paljon, mitä sä voit sanoa, mutta ykitestissä sun täytyy sanoa se, sun täytyy käyttää se koko 2 minuuttia. Ja se ei ole sellainen, se ei ole sellainen niin kuin normaali puhetilanne, niin siksi mä aina sanon, että kannattaa harjoitella kellon kanssa se puheenvuoro. Joo, mutta hyvä. Kiitos paljon ensimmäisestä kommentista. No, Ruth, ootko jo ehtinyt miettiä? Mä voin kokeilla. Nukuan ihmiset eivät välitä toisista. Joo. Okei. Ootko valmis? Voinko mä laittaa kellon päälle? Joo. Aloita. Ole hyvä. Olen eri mieltä, että nukuen ihmiset eivät välitä toisista. Koska olen asunut Suomessa nyt 2 vuotta ja aluksi oli vaikea puhua suomea, mutta suomalaiset auttoivat minulle paljon. Esimerkiksi jos mä en tiedä, missä sijaitse on uimahallissa tai miten mä voin päästä kaupassa bussilla ja eka toimisto
päätoimisto ne tai migri, jos mä haluan kutsua jotakin, ne voi niin auta, ne auttavat paljon. Ja esimerkiksi myös on, että Napoli myös auttaa paljon Suomessa, ja jos haluan jotakin, ja jos sinä et puhua hyvin suomea, ja ne ulittaa, että miten voi kirjoittaa paperilla tai piltaa, miten sinä voi päässä, mutta se on hyvä tilanne, että auttaa toisista. Vielä sulla olisi 1,5 minuuttia aikaa. Voi että. Joo, tämä on pitkä aika. On, on. Onko sulla joku sellainen kokemus, missä ei olisi auttanut? Vai onko sulla vain positiivisia kokemuksia? Ei. Kaikki on positiivia, koska kaikki on hyvä. Jos mä en tiedä, missä pääsee, ja sitten kutsui joku kadulla, ja ne auttavat niin paljon. Että bussissa, jos kutsui, että kuljettaja, anteeksi, missä on selo, missä on, ja niin hän auttaa niin paljon. Joo. Hekin auttaa paljon. Tuolla mä en ehtinyt kirjoittaa, mutta mä muistan tässä sä sanoit, että uimahalli tai kauppa. Ja sit sä sanoit, että miten pääsee bussilla kauppaan. Joo. Joo. Tai esimerkiksi kun mä menen Migriin. Migri tai, joo, tai T-toimisto ja en joo. osaa puhua suomea. Joo. Joo. Eka, se oli, että jos aluksi on vaikea puhua, mutta ne ovat piltä paperille. Joo. Tai kirjoita englanniksi. Joo. Että ne haluavat auttaa paljon. Kyllä. Joo, ja toi itse asiassa toi pitää kirjoittaa pienellä kirjaimella, koska jos on maa Suomi, niin sitten suomalainen on niin kuin pienellä kirjaimella, että se tämä, kun mä kirjoitan tekstin käsittelen, se automaattisesti näköjään, taikka sitten mä olen laittanut sen väärin. Joo, okei, hyvä. Kiitos paljon, Ruth. Kiitos. Ja siinä myös hyvin löysit sitten jatko-osan vielä siihen, kun aikaa oli vielä jäljellä. Katsotaan, mites Gwendoline, voitko antaa vielä yhden puheenvuoron? Joo, mä oon tutustunut se B, mutta Ruth on jo... Ei haittaa. Joo, ei haittaa ollenkaan. Sä voit ihan hyvin ottaa myöskin B:n, koska se on aina oikeastaan hyvä, että sitten voitte oppia toisiltanne. Niin. Se on ihan ok. Puheenvuorot on aina erilaisia. Voi olla. Niin. Okei. Mä laitan. Mä voin kokeilla sen sitten. Joo. Aloita, ole hyvä. Joo, mulla on eri mieltä kuin Ruth. Koska minusta mä ajattelen, että ihmiset nykyään eivät halua, eivät valita toisesta. Nykyään social media on tehnyt sitä, että sitä vaikea, kun niin ihmiset pelkäävät auta toisesta, jos on vakava tilante. He ensiksi juoksee niin sosiaali median, kun auttaa tai ehkä kutsua apua toiseen, jos on jotain tapahtunut toisella. Toisen suu voisi olla myöskin, että ihmiset pelkäävät auttaa
pelkäävät, että se voi niin kuin aiheuttaa heillä ongelma. Nykyään maailmassa on tapahtunut paljon paha juttu. Ja sitten kaikki pelkäävät, että jos saisi auttaa toiselta, sitä niin kuin voi tulla paha sinulle. Varsinkin jos on ihmisiä, jota sinä ei tunne. Kyllä sä voi niin kuin pieni juttu esimerkiksi, jos sä etsi ohjasta, kyllä sä voi saa apua. Mutta jos se tapahtuu jotain vakavaa, esimerkiksi jos sä niin kuin, iso ongelma tulee matkalla tai sitten se on vähän vaikea saada apua minusta. Joo. Ja mä laitan tuohon vielä, toi on hyvä, koska sulla oli toi minusta, eli minun mielestä, niin kirjoitan sen vielä. Te puhutte niin hienosti ja sujuvasti kaikki, että mä en ehdi ihan kaikkea kirjoittaa, mutta se ei haittaa mitään. Hei, kiitos puheenvuorosta. Nyt tehdään sillä tavalla, että mä laitan tästä rekordin pois ja sanotaan meidän YouTube-seuraajille heippa. Ja jos haluatte, että mä kommentoin teidän näitä juttuja, niin jääkää vielä linjoille, niin mä laitan tämän rekordin vaan kiinni. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.